Hei ja tervetuloa! Tänään meillä on opastettu meditaatio sinulle. Jos haluat, voit maata lattialla tai sängyllä. Etsi joku mukava ja tukeva paikka. Jos makaat, maka tasaisesti selälläsi. Anna kehosi olla pitkää ja anna keuhkoillasi paljon tilaa hengittää. Ja jos haluat istua tuolissa, se sopii. Istu vain suorassa ja anna keuhkoillasi tilaa lahjentua hengitäessäsi. Hengitäessäsi. Kiitos Suomen mestari 4. Hengitäessäsi tarkoita, kun sinä hengität. Voit sylkeä silmäsi, jos on mukava sinulle. Ja aloitetaan yhdistämällä hengitykseen. Sisään nenän läpi. Ja ulos suun kautta. Tai nenän kautta. Kumpi on mukavampaa sinulle tänään? Ehkä voit antaa kuulua äänen hengitäessäsi, esimerkiksi. Tai. Ja kuuntele sun hengityksen ääntä. Ota hetki aikaa sopeutua. Pidennä ja syvennä hengitystä. Ja kuvittele, että heittimme pölyä tai jauhetta ilmaan ja nyt katsomme, kun se laskeutuu alas maahan. Se laskeutuu hitaasti maahan. Se vie aikaa laskeutua ja mennä takaisin hiljaisuuteen. Ja on sama mielen kanssa. Voi tuntua, että mieli on hajallaan ja ajatukset sikin sokin. Mutta pikkuhiljaa annamme sen hiljentyä. Ja laskeutua maahan. Huomaa, missä kehosi koskettaa maata, lattiaa, sänkyä tai tuolia. Mikä tahansa tukee sinua. Ja anna sun kehosi tuntua raskaalta, painavalta. Tunne maa, kun se nousee ylös tukemaan sinua. Ja etsi kehosi päästä
varpaisiin ja löydä jokainen paikka, missä sun kehosi koskettaa maata. Ja kun sinä hengität sisään, huomaa kuinka sun kehosi liikkuu pienillä tavoilla. Huomaa kuinka sun suhteesi maahan muuttuu vain vähän. Pienillä tavoilla. Tunne hengitys selässäsi ja lapaluissa. Tuo huomio jalkoihisi. Miltä jalat tuntuvat? Huomaa, mitä tapahtuu jaloissasi, kun hengität sisään ja kun hengität ulos. Huomaa tuntemukset jaloissasi. Ja tuo huomio vatsaasi. Huomaa kaikki fyysiset tunteet täällä. Huomaa liikettä vatsassasi, kun hengität. Ja huomaa, että sun ajatukset jatkavat. Moi ajatukset. Ja kiitos mieli. Ja tule lempeästi takaisin hengitykseen. Pöly liikkuu ja laskeutuu. Kun hengitämme sisään, saamme tämän kauniin lahjan ilmasta, hapesta, elämästä. Kun hengitämme ulos, vapautamme, mitä emme tarvitse. Vapautamme jäänitystä. Päästimme irti turhista ajatuksista. Hengitämme sisään ja saamme. Hengitämme ulos ja vapautamme. Kuuntele sun hengityksen ääntä. Ennen kuin lopetamme,
Ohjenna käsivartesi pään yläpuolelle ja venytä sormistasi varpaisiin. Ole pitkää. Täytä tilaa. Kun hengität sisään seuraavan kerran, tee siitä suurin hengitys, joka sinulla on ollut koko päivän. Ja kun hengität ulos, laske käsivarret ja avaa hitaasti silmäsi ja sopeutu valoon. Kiitos, että osallistuit tänään. Jos nautit videosta, jaa se muille. Tilaa kanava, jos et vielä ole tilannut. Ja tule takaisin pian. Nähdään!